saatana. Vaulonni soitteli Kouvolasta ja hukkaan sanoi irti koko projekti. Hei, no se tekstihän oli hyvä sinunkin mielestä. Ei se tekstistä ollut kiinni. Tule tänne. Pyydä soittamaan 10 minuutin päästä uudestaan. Nyt lähdette heti Miettisen kanssa selvittämään asiaa Kouvolaan. Ja sieltä voisitte ajaa suoraan huomisaamuksi Jyväskylään Laatuselle, niin kuin puhe oli. Älä suutu, mutta sinä kuulla alat putolla kärryltä vähän väliä. Kyllä asia on niin. Me ollaan sen verran vanhoja kavereita, että minä saatan sanoa sinulle asian reilusti halki. Suuret ikäluokat ajaa ohi, mies. Etkö sinä kykene vai... Etkö sinä perhana suostu toimimaan alan ehdoilla? Silloin kun me pojat pohjustettiin uraa, niin varsinainen kilpailu ei ollut vielä kunnolla alkanutkaan. Että sinä osaa edes käyttää uutta tekniikkaa. Mutta helvetissä rakoumpe, jos mennään pysyä kelkassa. Tämä on kovaa leikkiä. Pahimmassa välissä on juuri tämmöiset keskisuuret. Ollaankin pari päivää metässä ja opetellaan erämiestaitoja. Et kuule, usko, miten sinä hermo lepää. Minäkin onneton on ikäni ähertänyt hikisissä kaupungeissa. Aamusta iltaa juossut siellä niskalimassa. Et usko, millaista se on ollut. Mutta nyt se on loppu. Tästä kun me työnnytään tuonne pusikon läpi. Älä pelkää. Kyllä sä mukana tulet vielä. Ja sitten vedetään tästä suoraan tuonne vaaran lakia kohe. Niin siitä se suttaantuu meille. Kuule. Ei meillä ole mitään hätää. Kahteen Pekkaa olla möllötetään. Ei ole akat häiritsemässä ja huutamassa. Kyllä meillä nyt tavarat riittää ainakin. Tässä on säkki sinulle heiniä ja minun reppu painaa niin pirusti. Ai, kuule. Onpa mustikan raakiletta paljon. 2 kiisälliä kerran mä metsässä astelin. Oli vaatteet heillä herran ja suussa sikarit. Älä vapise isänmaa, vaikka poikasi horjuu. Paikotelle epätasasta. Että sinun piti nämä stereot voittaa. Sitä se on kuin elukka arpoja ostaa. Ja mä olis pitänyt myyä jo Kuopiossa, mutta eihän savolaisten kanssa kauppoja synny alta puolen päältä. Ja sen verran savolainen minäkin oon, että en ilmaiseksi anna. Mitä sinä pidät muuten minun savon murteesta? Kuunteletko sinä? Korvat sen kun heiluu. Hei. Jänis. Hei, katoppa tätä. Ei myö teillä tehdä tällä mitään. Pannaanpa tuohon. Hiljainen kaveri sinä olet. On toista kuin kotona. Näin meidän kesken. Se minun vaimoni, se on kamala ämmä. Niin kuin liian hieno auto. Ensin se on pakko saada ja sitten sen pitämisessä on pelkkää harmia. Kaipa se minutkin olisi vaihtanut johonkin toiseen, mutta kun oli asunto maksamatta.
Vaikka kaipa se alkujaan luuli minuakin toisenlaiseksi, kun minä itsekin yritin olla toisenlainen. Ymmärrätkö sinä? Vetävä vatanne, vaikuttaja yksilö vatanne, varma vireä viimeisen päälle virtaviivainen vatanne. Ja tässä sitä nyt ollaan. Lopullisesti. Tule viereen. Hmm.